oon lukenut semmoisen tutkimuksen. Minkä? Että nyyttejä ja persereikää pitäisi altistaa auringolle. Se lisäisi testoa ja terveyttä. Ja kun persereikä on kuulemma niin kuin limasin limakalvo, mikä löytyy kehosta. No mitä se sitten tekee? Se tulee voima ja terveys. Hyvä. Jos voisit olla mikä vaan eläin, niin mikä eläin olisit? Koiperhonen. Miksi? On aina kiinnostanut valot. Joo. Mikä on sun lempivalo? Lähestyvän rekan ajovalot. Joo. Joo. Vähän leukoja ja soutua ja talia ja hauis ja sit vois mennä johonkin lumpeen lehdelle köllöttelemään lämpimään. Joo. Haluaisitko olla toi äijä, niin kuin meillä on tossa hallin seinällä toi kuva? Kuka noista? Toi äijä, joka on tuolla vedessä köllöttelee. No joo. Joo, kyllä mä haluaisin. Kun tuossa olisi se hyvä, että sinähän ei tarvii nousta erikseen pois pissalle. Niin. Olisiko se ainut hyöty siinä? Siellä olisi varmaan tosi hyvä olla. Toi näyttää siltä, että sille ei huueta hirveästi. Huetaanko sulle normaalisti? Joo. Joo. Mikä sulla on hätänä? Se ei meinannut mennä. Ei meinannut. Ei meinannut. Nyt se meni. Hyvä. Mä haluaisin Inva parkkikortin. Mä tiedän. No, hommattiin tällaiset mikin pidikkeet. Jos ette huomannut. Jos ette. Jos ette nimittäin huomannut. Tää pipo saa mun otsan näyttämään jotenkin pitkältä. Niin kuin muuten sulle ei näyttäisi olevan hirveän pitkä otsa. Ei, on sopusuhtainen otsa. Joku ajoi tohon pihaan. Onkohan se joku luvaton? Saako tää pipo mun otsan näyttää pitkältä? Mä menen nopeasti paikkoihin. Oon mennyt. Mikä on sun lempiväri? Keltainen. Miksi? Joku sen väristä pissan pitäisi olla. Mulla on punaista. Jos oisit mikä vaan volkkarin osa, niin mikä oisit? Kuramatto. Mulla on vattakurolla. Joo, sain hei mikä vittu se kohdennettuu kylmähoitoa perseeseen äsken. Sulla menee kohti jotain perseeseen. Joo. Mä annan sulle vinkin. Se on yhtä pitkä kuin millä millimäärällä voitto äsken tuolla hyppykisassa saavutettiin. Näin se Ja se on välillä kova. onko muka? Välillä. Hei, jos sun pitäisi harrastaa yhdyntää joko Martti Ahtisaaren tai Hulk Hoganin kummituksen kanssa, niin kumman ottaisit? Mutta molemmat. Saat. Miksi? Jos voisit olla mikä vaan hedelmä, niin mikä olisit? Jos voisin olla. No onhan mua vihannekseksikin kutsuttu.
No, mä olisin ananas. Miksi? Mä pelkään niitä. Mikä se oli? Häh? Must have been the wind. Kuulit sä jotain? Näit sä jotain? Kuulit sä? En. Mä en näe mitään. Kuulet sä mitään? Häh? Mennäänkö ryöstää pankkina? Nää tohon silmien kohdalla. Tosta sun ottaa. Tää on ryöstö! Äijä näyttää joltain tosi Ö-luokan niinku showpainijalta nyt. Niin siihen varmasti joo. Tuomas! Hop! Olisiko taitotempun paikka? Mikä? Kato, tästä silta. Meneekö? Meneekö? No, menee. Aika kova. Mihin sattuu? Ei mihinkään. Pystyisikö setämiesten Antti? En usko. En tiedä. Mutta ei se varmaan pystyisi kyllä näin märkää länttiä tuohon jättämään. Mutta on muuten, kato, on V-mallinen. Oh, V-teipperi. Ihan vittu. Turhaa bodattu. Härkänen kaveri. Mä luin semmoisen tutkimuksen, että auringonvaloa pitäisi altistaa persereijälle. Mä oon lukenut semmoisen tutkimuksen, Minkä? että nyyttejä ja persereikää pitäisi altistaa auringolle. Se lisäisi testoa ja terveyttä. Ja kun persereikä on kuulemma niinku limasin limakalvo, mikä löytyy kehosta. No mitä se sitten tekee? Niin se menee, tulee voima ja terveys. Hyvä. Niin tähän paistaisi aurinko. Se on ihan totta. Joo. Jos olisit proteiinijauhe, niin mikä olisit? Extran. Extran on nimenomaan whey. Joo. Whey protein. Joo. Sellainen mahdollisimman, niin mistä menee vatta ihan solmuun. Joo. Pieruherra. Siis ei niitäkään, ei ne taida olla oikein niin kuin mitään ihan kamalia, niin kuin, et se löyä sellaista tosi paskaa enää. Ne on aika pitkän matkaa tullut nuo. Mä oon tullut pitkän matkaa. Mä kuvasin sellaisen videon, missä näkyy, että miten pitkälle mä tulin. En enää, mulla oli hirveän kovat odotukset, mutta siinä nyt mittanauhaa ihan hirveästi tarvittu. Joo. Niin järjestöreitä. Ei, mulla oli vaan nyrkit märkänä sitten. Onks tossa kuollut pärpänen? Kato! Hirviä monsteri! Kato mikä tarantella. Onpa. Jerehän syö noita. Mä en syö. Mitäs toi hattu päässä?
Nyt kun sanoit, niin miten enää tiedäkään. Tuo on niin pahan näköinen liike. Oo. Noniin. Hyvä. Nyt riittää. Ootko ennen tollasta nähnyt? En.